No niin, tänään katsottiin 3 kauhuelokuvaa. Sleepaway Camp, kesäleiri ja pari sen jatko-osaa sitten. Ja tää ensimmäinen on vuodelta sitten 83 ja muistaakseni puhuin tästä silloin 83 vuoden leffat lähetyksen kyllä myös, mutta niin kuin näistä jatko-osista sit, mitä käsitellään kohta, niin en oo puhunut ja siinä Apassimessissä oli kyllä aikamoinen maratoni tässä katsoa. Se täytyy kyllä sanoa, että mukavan pituus on ja kaikki 3. Joo, eli siis pituushan on sitten 80, tää oli 84 minuuttia tää ensimmäinen ja sitten nämä muut oli sitten just 80 minuuttia. Niin, tää lopputekstit oli vielä 4 minuuttia, joo. Mutta tää ekan ohjaus semmoinen mies kuin Robert Hiltz. Joo. Ei silleen varsinaisesti sanonut mulle mitään. Ei mullekaan, ei ihan nobody. Mutta täytyy sanoa, että tämä 83, kun tämä tuli, että oli jotenkin, että kun eka tuli se Halloween ja sitten Friday the 13, niin eli kyllä tämän nyt voi sanoa, että eräänlainen pikku franchise-tuote on kyllä kyseessä. Jonkin sortin franchise kyllä, että siis näitähän on yhteensä 5 leffaa, mutta me käsitellään tosiaan tänään nyt 1, 2, 3 ja sitten on vielä 4 ja 5, mutta nehän on, eikö se 5 ollut 2000-luvulla joskus? Joo, ja sitten 4 oli joku kollaasi niin, että se näistä kaikista 3 sitten. Niin että joku näkee painajasta. Joo, okay. Mutta tässä ensimmäisessä tuossa Sleepaway Campissa sitten on idea, että on semmoinen julma veneen onnettomuus ja sitten semmoinen tyttö kuin Angela, mikä se oli se sukunimi? Baker. Angela Baker, niin sitten on varttunut tässä ottokodissa. Onko se sitten täti vai? Täti joo, ja niin. Sitten serkku poika on myöskin siellä sitten. Et siinä on varttunut ja sitten se tulee sitten 1-2 semmoinen kesä, että se viedään sitten kesäleirille. Niin. Joo. Ja sieltä alkaa sitten pikkuhiljaa päitä putoamaan silleen, että ei tiedä kuka on murhaaja ja näkyy vaan ainoastaan kädet. Niin. Joo, että tää on vähän tämmönen who done it -homma ja sitten on vähän tätä genreä niinku vähän niinku Burning ja Friday the 13. Vähän tämmönen niinku blood camp, että siinä on ihan blood camp on se termi, että se on niinku ihan termi niinku keksitty tätä varten ja siis niinku siis sanotaan näin, että tää on ehkä niinku tämmöistä perus blood camp -filmiä ehkä vähän kekseliäämpi siis siinä, että vaikka tää ei ole kauhean goreinen, mutta ne tapot on sillä että esimerkiksi jonkun päälle tiputetaan ampiaispesä ja sitten se on se perversi Keittolan setä, joka päälle kaadetaan kuumaa vettä ja joo, siis mun mielestä se on hienosti tehty lavaste kyllä, että, tai siis maskeeraukset, että se on hienosti. Joo, että siis tässä näytetään vähän niinku, ei itse asiassa niinku niitä tappoja, mutta niinku se aftermath, niinku se ruumiin näin. Ja ymmärtääkseni, jos on ihan väärässä, niin tää Transworld-video taitaa olla leikkaamaton versio. No, ei tää mikään kauhean raaka ole, mutta niinku, kuten sanottu, niin on tässä semmosia niinku brutaaleja maininkeja sitten ja sehän oli Englannissa se mitä 50 sekuntia oli leikattu. 57. Mutta jos jollain on eriävä mielipide tästä, niin pistä ihmeessä kommenttia. Tää on ihan hyvä tää. Hienon näköinen tää Transworld ja sitten tässä oli tämmönen joku Fatser-video. Näitä kummallisia, että näissä on 3 tunnin kasetit. Niin, että en mä tiedä onko se joku toinenkin filmi vai onko tässä vaan niinku piruuttaan pistetty. Sitten vedetty 3 kertaa leffa läpi. En mä tiedä. Mä en muista, onko mä ikinä pyöräyttänyt tota edes. Mutta siis tänään katsottiin tää mulla on tämmönen vanha Scream Factory, Shout Factory versio, eli Blu-ray, ihan hyvällä kuvalla. Oli kyllä. Joo, tällä. Mutta tässä nyt varmaan tässä yhteydessä on pakko sitten mainita tää niin kuin loppuratkaisu. Kyllä, se oli aikansa isoimpia shokkeja niin kuin monelle. Eli mä uskoisin näin, että useimmat tämän varmaan, vaikka jos nähnyt, niin tietää tämän. Ja nyt spoileri sitten ennen kuin hyppää tästä vaikka niin kuin pari minuuttia eteenpäin. Mutta siis joo, eli tää tyttö Angela Baker onkin poika, se paljastuu siellä lopussa. Joo. The girl is a boy. Joo, eli se on niinku irtopään kanssa siinä. Niin, tässä pää on siinä ja sitten se kikkeli on paljaana sillä ja siis semmoinen hullu virne naamalla. Niin. Eli loppujen lopuksi tämä poika on ollut sitten niin kuin se kummitädin takia, tai siis tädin takia sillä lailla, että se on kasvatettu sitten niin kuin tyttönä. Joo. Ja tässä on vähän tämmönen Norman Bates juttu ja tällainen niin kuin transsukupuolisuus niin kuin tapetilla. Tämmöistä filmiä ei varmaankaan nykypäivänä enää ehkä niin kuin joo, niitä ei äkkisiltään kuvittelisi, että on aika hankala.
Että siis sinänsä, että niinku tässä esitellään, että okei, se on tämmönen, tämä on siis niinku, hän on päästään vialla ja se on niinku se syy on varmaankin tää sitten niinku tää, että se oli kasvatettu sitten poikana tällä. Mutta joo, mun mielestä ihan se oli ihan kelpo kauhuelokuva, mutta tää on kyllä kans näitä saman genren juttuja niin vitusti parempiakin. Että tää ilman tätä loppua, niin olisiko tää niin iso elokuva? Ei tää varmaan niin muistettavaa, mutta kyllä se kiistatta vähän niinku tuo, ja sitten se tuo vähän niinku, siinä on se, myös se niinku se muistelee sitä, että se oli nähnyt, oliko se isänsä sitten joku toisen äijän kanssa vähän pusuttelemassa sängyssä. Tässä on vähän tämmönen niinku, tuo tämmöistä niinku seksuaalivähemmistöä, sillä tavalla, mitä ei kyllä siihen aikaan ollut tapana niinku ottaa esiin, että sen takia tää on se niinku muistettava filmi. Mutta ja sitten aika moraaliton, koska niinku sitä Angelaa ja hänen sitä serkkuu, niin sitä serkkuu kiusaa muut pojat ja sitten tätä Angelaa kiusaa muut tytöt. Eli niinku tässä niinku annetaan syy, miksi tämä Angela sitten. Ja, niin, ja siis muutenkin vähän kyseenalainen tää kesäleirikin. Joo, siis se niinku se äijä, mikä, mä en muista sen näyttelijän nimeä, mutta se mikä johtaa tätä leiriä, niin se on se keskiyön pikajuna äijä. Se iskä siitä, niin se johtaa sitä vähän niinku kasinoa. Ja polttelee sikaria ja sitten, mitä sä teet tällä? Ja sitten siellä se perversi kokki on töissä ja tällä. No siis vittu sen ensimmäisen 10 minuutin aikaa jo ahdistelemaan jengiä. Niin. Hei, mennään käymään tuolla keittiössä, siellä olisi jotain muutakin tarjolla. Joo, siis täytyy sanoa, että tässä on aika ronskia kielenkäyttöä kyllä tässä. Se kyllä täytyy sanoa, se jäi muistamaan, koska muuten 80-luvulla kiroiltiinko noin paljon elokuvista. Tässä vittu vedettiin varmaan joka kohtauksessa. Joo, ja siis kaikkea niinku kaksaköä. Joo, tuli ihan hullua niinku kamaa ulos suosta. Mutta siis loppuratkaisun ansiosta, niin mun mielestä paikkansa niin kuin 80-luvun slasheri Pantheonissa ansainnut, niin, ja mä annan 3 tähteä täältä, tää oli ihan hyvä. Mä annan 3,5 tähteä tälle, että oli silleen, mun mielestä tämä oli kuitenkin hyvin kuvattu ja tässä oli hyvin näytelty, mä uskoin kaikki. Hyviä hahmoja. Oli. Hyviä hahmoja oli tässä kautta linjaan. Todella paljon. Ja siis kaikki silleen toimi. Ja sitten tämä pituus on just sopiva kokoinen, tämä ei ole liian pitkä. Että. Se vielä lisättäkö, että siis tämä niinku tosiaan pyrkii kertoa jotain aitoa, niinku, jotain niinku, tietynlaisen tarina. Ja mikä välttämättä ei sitten ehkä voi sanoa näistä jatko-osista niinkään. Että. Niin, ja siis jos sä nyt alat ihan oikeasti miettimään, miten vituun surullinen tarina tällä ihmisellä on. Et se on niinku todella surullinen kohtalo. Että. Se on just näin. Ja siis niinku siinä mielessä muistettava kyllä. Hyvä kuvanlaatu kyllä, se täytyy sanoa. Oli sitten mä kattelin, että tuossa oli tosi paljon ekstroja, vaikka ei katteltu mitään. Nyt ei katsottu ekstroja. Tää oli muutenkin. Siis oikeesti tuossa oli ihan vitusti ja sitten kun 3 leffaa piti tuossa nyt katsoa. Mutta se meni sitten vähän. No niin, sit vähän eri päivä ja katseltiin nää kyllä ihan samaan syssyyn putkeen, mutta nyt nauhoitetaan niitä sitten vähän tässä toista kertaa nyt tämän varmuuden vuoksi sitten. Mutta joo, Sleepaway Camp 2, Unhappy Campers. Kyllä, ja sitten vuosi oli mitä, 88? 88 ja sitten ohjaajana oli Michael Michael A. Simpson. Joo, Michael A. Simpson. Joo, eli tässähän tää Angela palaa sitten Angela, siinä on eri sukunimi mun mielestä tässä kuin tossa. Mutta ilmeisesti se on niinku tullut mielisairaalasta. Ja totta kai, hei, mitä silloin tehdään, niin mennään tietysti samalle kesäleirille kesäleirivetäjäksi. Ja mä en edes vittu tiedä, ketä ne ihmiset on siellä leirillä. Kun ei ne näyttää samanikäisiltä. No kun tämähän alkaa nuotiokohtauksella. Ei sitä selitetä mitään, että miten ne on sinne tullut. Ja, ja sitten seuraavaksi onkin niin kuin lauma leiriläisiä paikalla. Joo, ja siis niinku, voisiko se olla jotenkin niin, että nämä on tämmöisiä jotain niinku Camp Counselor, tiedätkö niin ne keskenään tutustuu toisiinsa ennen kuin se tulee lapsia. En mä tiedä. No, se voi olla, että se meni ohi siitä sitten näin, mutta se nyt ei ole kauhean tärkeä osa tätä juonta kyllä. Joo. Ja siis Angelan saappaisiin astuu mielenkiintoinen nimi. Meinaan
Pamela Springsteen, joka on Bruce Springsteenin pikkusisko. Joo. Ja silloin kun tätä kuvattiin, niin nämä kuvausporukka ja edes ohjaaja ja tuottaja myöten edes tiennyt, että kyseessä on Bruce Springsteenin pikkusisko, niin se selvisi vasta vuosia sen jälkeen. Joo. Ja tässä on muuten 88 Filmsin Slasher Classic Collection 17, ja täällä on tällainen käännettävä kansikin. Ja tästä Mä muistan ton VHS-kannet, muistan kyllä. Ossilla oli silloin. Oliko se UK-versio? Joo, ja vitusti sakset. Mutta onneksi tämä nyt sitten, tämä uudempi Blu-ray ei ollut. Ja tästähän huomaa heti tästä kannesta, ja sitten siitä otetaan 88, niin nyt aletaan olemaan aika lailla sitä niin kuin slasher-boomin, sitä niin kuin ihan, Kyllä. tai 80-luvun slasher-boomin, sitä niin kuin, ihan niin kuin loppuaikaa siinä. Joo, vähän sitten alkaa uudet tuulet puhaltavan kauhun saralla meinaa. Joo, ja sitten tästä huomaa, että tämä on vähän tämmöinen, vähän ehkä Screamin tyylinen, tämän postmoderni tyyli. Tässä tämä tekee niin kuin omasta genrestään vähän niin kuin pilaa, että siinä joku esittää Jasonia, tai sitten niin on pukeutunut Jasonista, joku esittää Michael Myersia, ja sitä ei tässä kannessa näy, mutta olihan siellä, no on siinä moottorisaha, mutta kyllähän siellä Leatherfacekin on. Joo, siis sehän se murhaa ne kummakin. Joo, mutta ei mitään, siis kyllä tämä oli aika hauska filmi siinä mielessä, että siis tämä on ensinnäkin aika verinen. Kyllä. Siinä missä ensimmäinen Sleepaway Camp ei kamalasti ollut. Ja lisäksi tässä on aika paljon alastomuutta. Siis sitä kyllä on, ja sitten kiroilua tosi Joo, paljon. kiroilua, alastomuutta ja näin. Ja ihan hauskasti eteenpäin menevä juoni, että eikä ollut pitkä. Joo, ei ollut. Sitten täytyy mainita myös Anvil, soundtrack paulaa Ai niin menemään. oli, joo. Eli Anvil on siis se on se bändi, mistä on tehty Legendaarinen metallibändi, joka jäi kaikkien isojen varjoon ja myöhemmin sitten nousi parasvaloihin, kun niistä tehtiin helvetin loistava ja kattava dokkari niiden maailmankiertueesta. Ja se kannattaa katsoa, niin tutustua tapaukseen. Itse rakastuin siihen bändiin nimenomaan sen dokkarin kautta ja käytiin katsomassa itse asiassa myöskin livenä seuraavana kesänä. No niin, joo. Hieno bändi. Niille repertuaaliin kuuluu muun muassa keskellä keikkaa dildo-soolo. Kun se laittaa dildon päälle, niin ja alkaa kitaralla soittelee, niin se kuuluu se dildo-soolo. Kuulostaa hyvältä kyllä. Ja varmasti kuulostaa myös niin kuin äänenä tosi hyvältä kyllä. Kyllähän se huvittavaa oli. Joo, siis aika tämmönen niin kuin, no en mä tiedä, ei tässä missään nimessä ole kyllä klassikko kyllä. Siis siinä missä se ensimmäisessä, niin kuin se muistetaan siitä tosi hyvin, se justiin loppukohtauksen mukaan. Ja sitten myöskin siinä, niin kuin, että siis se tuntuu, että se on niinku yritetään tehdä oikeaa elokuvaa, kertoa niinku oikean maailman ongelmista vähän niinku ja oikeista ihmisistä, niin tää on ihan niinku tämmönen komediaversio siitä ja tämmönen niinku turboahdettu versio siitä. Enkä mä nyt valita siis sinänsä. Tää oli menevä elokuva, viihdyttävä elokuva, verinen, alastomuutta ja paljon kiroilua. Kyllä mä annan 3 tähteä, ehkä jopa 3 plussan tälle. Mä annan 3 tähteä tälle. Kun mä annan 3,5 sille ekalle, niin kyllähän se nyt selvästi sille jää. Että pelkästään sen shokki loppunsa takia jopa, mutta tässä niinku kuitenkin tää on niin siis semmonen kasari. Siis ei tää niinku kasarimmaksi niinku taas voi tulla, ja sitten onhan tää nyt eräänlainen pikku franchise-tuote kuitenkin, että kun näitä on yhteensä 5. Eli pakkohan tämän nyt on ollut jonkinnäköinen menestys, että tämä on kuitenkin 3 jatko-osaa vielä saanut. Niin sä et ole nähnyt niitä? En ole nähnyt niitä, niitä mä en ole nähnyt. Joo, en mäkään. Ja siis mulle oli eka kerta kyllä, että katselin tän 2 ja nyt 3 sitten. Mulla oli kummakin. Niin, sä oot nähnyt ne? Joo. Ossi joskus, Ossi omisti ton 2 ja mulla oli 3. Niin. Ja sitten Ossi sitten VHS-aikaa sitten nauhoitti mulle sen 2 myös. Mutta varmastikin nyt näet ensimmäistä kertaa leikkaamattomia. Joo, nyt oli jo ensimmäisen kerran täysin leikkaamaton. Varmaan vähän enemmän potkua kuin jos. Oli, mutta siis niinku, eihän tää siis silleen mitenkään ylitse pääsemättömän graafinen elokuva ole. Ja, että ja niin kuin näin niin kuin nykyaikana varsinkin, niin, että niin, aika sellaista, niin kuin, tiedätkö, just lyödään puukolla verta lentää ja tällä ja jotain vähän puukotetaan mahaa tällä ja näin. Että niin kuin enemmän se oli sitä, tiedätkö, että kun se oli pistänyt lihoiksi ja siinä on se kohta, kun se menee
niitä ruumiita, kun on kerännyt sinne yhteen Se varastoon. vajaa, joo. Ja se oli täyteen ahdattu niitä ruumiita, niin ne oli maskeerattu tosi hienosti. Siellä kärpäset meni ja tämmöistä näin. Se oli hienosti tehty. Oli tässä hetken. Kiistat oli hetkensä kyllä, joo. Niille, jotka tykkäävät tästä kakkosesta, niin kannattaa myös katsella tämä kolmonen. Ja nämä on ymmärtääkseni tehty ihan Oliko siinä ollut, että 6 viikkoa, kun siinä oli ollut väliä? Joo. Ja periaatteessa meillä varmaan samat tekijät. Michael A. Simpson on taas ohjaajana ja sama Springsteen. Niin, näyttelee tässä taas pääosaa. Ja ei nyt spoilata tämän loppua, mutta siis sehän jää auki siinä, tämä elokuva. Mutta niin kuin, sitten tämä elokuva sinänsä ihan hauskasti jatkuu tämä Sleepaway Camp 3 Teenage Wasteland, elikkä Siellä siis, Mimmin yli ajetaan roska-autolla. Niin, siis ja sitten se roska-autokuski on ihan saman näköinen. Se Mimmi, kenen yli se ajoi ja otti hänen henkilöllisyytensä ja lähtee kesäleirille. Ja selviää, että se onkin joku rikollista, pikkurikollisten kesäleiri. Pamela lähti vittuun kesäleiriltä ja nyt se haluaa tulla kesäleiriltä takaisin. Ilmeisesti yhtenä näistä Teenage Wasteland-tyypeistä. Se omaksuu sen henkilöllisyytensä. Ja sitten se on nyt asiakkaana siinä. Siis, vittu, tää on niin yksinkertainen juoni kuin voi olla. Ja siis tässä Pamela tosiaan, siellä on kaksi, se porukka jakaantuu kahtia sinne mettään. Niillä on eri teltat siellä, telttaporukat siinä. Ja sitten se alkaa vaan tappaa niitä sitten vuorotellen. Ei tässä mitään muuta. Ja sitten yksi oli hauska, se oli se yhden nenään se pisti ilotulitteen. Joo, se oli hauska kuolema. Joo, ja sitten yksi oli sillä lailla, kun se veti sen lipputankoon sen yhden ja sitten tipautti sen siitä. Siis mä veikkaisin, että oikeassa elämässä vittu Arnold Schwarzenegger kommandoaika. Silläkin olisi varmaan vaikeuksia nostaa joku lipputankoon. Joo, semmoinen ohut naru. Niin, paljon käsi. Kyllä. Ihan meni heittämällä, ei ollut mitään ongelmia. Eniten mua ihmetytti se tyyppi, joka roikkui siellä, että se ei saanut mitään alle. Se lensi suoraan turvalleen sille se ei saanut kiinni vaikka se tangosta. Hullu, ei, se vaan roikkui siinä ja tuli naamalle. Suoraan naamalta. Oletko laittanut kädet eteen tai jotain? Ei mitään, suoraan Joo, ei siis tää selvästi näkee, että tää on ihan samaan aikaan tehty ja siis hetkinen, nämä muijat todellakaan ei ole tästä elokuvasta kyllä, mikä tässä kannessa on, mutta tässä oli jälleen kerran, oli hyviä verisiä kohtauksia ja oli paljon alastomuutta siis, tässä. Joo, tässä oli vielä enemmän itse asiassa mun mielestä. Ei tätäkään ole siinä leffassa mun mielestä. Siinä on se aasialainen Mimmi. Joo. Oli kyllä todella kaunis. Ja sitten vielä kun oli ilman vaatteita, niin Joo. Siis oikeasti ne on kyllä tähän saanut. Mä oon ihan varma, että nämä jotain pehmopoketa, tämmöisen Ö-luokan elokuvien näyttelijöitä, ketkä sitten on siinä sivuosissa. Joo, mutta siis periaatteessa melkein samat asiat menee tähän. Anvilikin soi tässä. Joo, heti alkaa Anvililla. Että jos tykkäsit tästä, niin varmasti tykkäät tästäkin. Siis tossa on enemmän huumoria. Tuo on enemmän semmoinen... Yleensä molemmissa aika paljon. Mutta siis tiedätkö, nämä on ihan mahtavan lyhyitä. 80 minsaa just. Ja siis tää olisi just semmonen, tiedätkö, mitä voisi helposti suositella vaikka ensi Halloweenin tai joskus semmonen just semmonen kaljaporukoiden leffailta, niin hienosti voi pistää joo, taustalla pyörii, eikä mitään. Niin, voi jauhaa paskaa ja nauraa. Joo, ei nää ei vaadi kauheasti seuraamista kyllä. Nämä elokuvat ei todellakaan kyllä. Kyllä mä annan ihan samaan, että 3+, vahva kolmonen kyllä. Mä annan tälle 3,5. Koska mun mielestä tää on toisiksi paras. Ja sillä että jos näin paremmuusjärjestykseen, niin eka 3, 2. Että se menee sillä lailla. Joo. Mutta siis nämä on yllättävän toimiva trilogia. Siis nämä on siis 2 hyvin samankaltaista leffaa ja 1 täysin erilainen. Joo. Eli se eka on ihan täysin, voisi irrottaa sen siitä. Joo. Toi vielä ihan Michael J. Pollard pitää mainita, sehän näytteli tässä kanssa. Joo. Michael J. Pollard on semmoinen äijä, mikä on Blade Runnerissa ja Split Secondissa ja vaikka kuinka monessa leffassa. Tango and Cash. Ja totta kai kun ne, jotka nyt tietää minkä näköinen Michael J. Pollard, niin hän tässä... ei ole mikään ori
Mutta tässä se oli heti panemassa siellä jotain näitä. Joo, se oli heti semmoinen, vittu se on vähän vanhemman näköinen sleazy ukko, tiedätkö semmoista nuorten tyttöjen kimpussa Niin. sinne. Ja siis mieti minkälainen leirin työntekijä tai onko se peräti johtaja, niin se on heti niinku näitä ongelmanuoria, se on heti mitä panee sana. Mutta se on pelihenki näissä leffoissa, jos tää yhtään kuulostaa hauskalta, niin kyllä varmaan kannattaa katsella. Hei, kerro meille, onko sä katsellut Slasher Classic Collection, sakeliin Unhappy Campers ja Teenage Wasteland Sleepaway Campilta ja sen ensimmäisen myös. Kiitos katselusta, moro. Moro.